Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robbo ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään meillä on täällä taas Kassu, vai mitä? Joulukuun kunniaksi me otettiin Kassun kanssa tänään tehdä joulutorttuja. Mitä veikkaat, tuleeko siitä kivaa? Jaa. Ai tulee? Jaa. Ei! Kassu, tiedätkö mitä niitä tehdään edes? Ai et tiiä. Osaatko puhua? No ei kyllä tiedä oikein Ronikaan, mutta sitä varten meillä on tässä joulutorttu taikinaa. Ja toki kans hilloa. Miltä ne tuoksuu? Torakalle. Torakalle? Haista uudelleen. Joulutortulle. No tietysti joulutorttu taikina tuoksuu joulutortulle. Toisaalta tuoksuuko se edes miltä? Itse kyllä ne vähän tuoksuu, joka itse asiassa sinänsä aika outoa. Eli ihan ensimmäisenä me tarvitaan tää. Taikinapyörä, kyllä. Se me tarvitaan. Me leikataan aluksi nää puoliksi. About tästä kohtaa. Näin, samalla kuin kuvaan. Ai osaat? Osaan. Haluutko vetää sen toisen puoliksi? No niin, siitä tää puoliksi. Tämä. Niin, ihan keskeltä. Tarvista. Oh, no nyt se meni vähän. Ota Roni vähän korjaa. Niinku, näin se on suora. Tässä siinä on yksi tommonen. Joo, nyt siinä on vähän tommonen viilta. Tehtiin tommonen. Okei, okay, mä nyt menee vähän tälleen polvilta, että mä näen tässä kamerassa. Juu. Vedetään nää puoliksi näin. Juu, nenä. Ei, mä saan tuon palasi joka. No, mun mielestä kyllä saa. On hyvä. No niin, nyt meillä on tässä yhteensä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 torttua. Onks nyt meininkis? Se on kova. Ai, onks siinä tikkis vai? On siinä. No mutta jatketaan joulutorttujen parissa. Nimittäin nyt meidän pitää leikata nää kulmat niinku tälleen osoittamaan tohon keskelle. Jokaiseen kulmaan samalla tavalla. Niinku näin. Noin, nyt siinä on yksi valmis. Haluutko kokeilla seuraava? Eli sä pistät tähän reunaan semmoseen jäljen näin. Oota, Roni auttaa sua. Eli sä pistät niinku näin. Montaks joulutorttua sä oot syödä? 3. Mä oon 4. Joo. Mä otan 3. Onks 4 hyvä idea? On, 4 on hyvä idea. Mä otan 4. Noniin, nyt me ollaan näiden osat valmiita. Eikä sitä muutama onnistunut. Mitä sä teet? Kuvaan. Haisee. Haisee. Noniin, jatketaan. Kauhee jano. Juodaan kohta. Kauhea vesiä, no ihan kauhean. Tää voi toki tehdä eri tavalla, pistää eka hillon ja sen jälkeen taittaa nää reunat. Helpompaa. Mitä? Onko se silleen helpompaa? Se on vähän mielipidekysymys. Montaks meillä on tässä nyt näitä valmiina? Ykkakone. Siinä on koti 4, koska 2 + 2 on 4. 5 + 5 on 10. 10 + 10. Leikit sä robottia? Käytättekö te vaippuun? Käytätte siis. Mitä sä oot Kassu toivonut joululahjaksi? Mä haluan niille vaippoja. Ootteks te hypännyt laivasta niinku valas? No niin, nyt me ollaan tätä liimattu nää kaikki joulutortut tämmöseen muotoon. Näyttää aika hyviltä. Eiks näytä? Hei! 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 Me tarvitaan 2 lusikkaa, jolla me asetetaan se luumuhillo paikalleen näihin torttuihin. Ovataan tää hillo. Tykkäät sä kasvata hillosta? Joo. Se on Roninkin mielestä ihan sika. Onko hyvää. Toi mämmiä? Mämmiä! Haista. Nyt Kasper hienona kuvaajan kuvaa, kun me asettaa näihin tää hillo tähän keskelle. Mene! Mene! Noin! Sitten sama vaan kaikkiin muihin. Mä näen ne ranit sun. Noin! Lisää vaan. Yeah! No Roni, mä näen sut. Mäkin näen sut. Roni, mitä sä? Teet. Sä leikit lusikoilla. Ei saa leikkiä lusikoilla. Rumo. Niistä voi tippua mämmiä. Ei se oo mämmiä. Haastan sun sotaan. Ai kokkisotaan. Kokkisotaan. Yhden tosi hyvän kokin sotaan. Sun pitää voittaa se. Tai sä et saa uolta omaa kissan vessan pentöön. Onko sulla kassoja joulukalenteri? On. Minkälainen sulla? Suklaas.
suklaakalenteri. Transformer-kalenteri. Ei kun on suklaita, joissa on kuvallista. Varmaan. Aa. En mä voi tietää. Eikö ai niin, että sä voit tietää vielä. Hei, haluutko ottaa lusikallisen tätä hilua? Oon. Mä haluan ottaa männiä. Niin. Hyvä männiä. Nyt tulee tämmönen meidän oma epävirallinen vaihe tästä reseptistä. Nimittäin nyt meillä on tässä kananmuna. Me sekoitetaan se kananmuna tämmöiseksi niinku yhtenäiseksi litkuksi, jolla me sitten voidellaan nämä joulutortut. Ja sillä voitelulla me estetään se joulutorttujen kärähtäminen. Ja tehdään niistä niinku mehukkaampia tai silleen. Ja kyllä te huomaatte sitten. No just noin. No niin, nyt meillä on nää voideltu ja nyt me päästään pistämään ne uuniin. Joo, se vähän meni pilalle, mutta ootko valmis pistää ne uuniin? Ootko? Joo. Miten sä oot yhtäkkiä nyt valmis pistää ne uuniin? No kun ne Roni käyttää vaippoja. Ootko sä kanssa ottaa Roni alaa uuni? Tämä. Niin just se. Noin! Voimamies. Näin. 225 uunin keskitasossa. 12 minuuttia. Munaa me ei vielä heitetä roskiin, koska tästä me voidaan tehdä iltapala munakas meille. Oi, melkein kaadu. 2000 years later. Meidän piti pistää nopeutusvideo kuvaamaan, kun nää tulee, mutta mä tulin katsomaan, niin se oli tipahtanut maahan. Ilmeisesti Magnus oli tiputtanut tämän mun kameran. Tuolta näyttää nytte. No just tommosia kivan kullanruskeita. Ne on siis periaatteessa nyt valmiita. Otetaanko ulos ne sieltä? Joo. Magnus on edessä. Joo, meidän pitää ottaa Magnus pois. Magnus! Poistutko meissä vaikka pöydälle? Noin, sinne vaan. Noin, kilttikissa. Nää joulutortut tän näkösii. Tää on se mikä vähän hajos tää tässä. Toi ruskeus tulee niistä kananmunista. No niin, tosiaan. Nytten testissä kassulla. Miltä maistuu? Hyvä. Ai on hyvä oikeesti? Joo. Tuli siis niitä yhteensä 10. Muutama, kuten toi vähän epäonnistu, mutta ei sitä edes huomaa. Pitää itekin testaa, miltä maistuu. On tosi maukkaita. Niinku murenee tosi nopeasti. Tää tämmönen tosi niinku hauras. Hei, me unohdettiin yksi juttu. Me unohdettiin tomusokeri. Yrittääköhän tää niinku esittää lunta? Ei. Ei! No, se on hyvä. Ja nyt bonuksena me päästään tekemään munakas. Tää on oikeesti honestu yksi mun ekoista kerroista, kun mä teen munakasta niinku ihan completely. Mulla ei ole mitään havaintoa, niinku, tai siis tarkkaa havaintoa, että mitä mun pitäisi tehdä. Hei, tämähän on helppoa. Helppoa kuin hennanteko. Sitten vaan levy pois päältä. Ja sitten vaan vähän suolaa. Ja vielä done. Sentään ei mennyt ruokaa roskiin. Tää on vitsin hyvä. Mut hei, tämmönen oli tää video. Muista osallistua siihen mun vaatemalliston muki giveawayhin. Se on siis tää, mut tietysti uus tämmönen. Mä lähetän sen sitten sun osoitteeseen 24. päivä joulukuuta. Kasper, oliks se muuten kiva tehdä joulutorttui? Joo. Ai oli? No. Ai et tykännyt? Joo. Et tykännyt. Tykkäsin. Niin. Kiitos kun katsoitte. Muistakaa tietää tykkäys tälle videolle ja tilaa kanava, jos haluatte lisää videoita Kassun kanssa. Me nähdään videon parissa. Moikka ja hyvää joulukuuta.